katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Sami Lähteenmäki, vuosi vaihtunut ja liiga jatkuu taas. Milläs fiiliksellä nyt tämän vuoden ensimmäiseen peliin? No ei, tuosta joulusta ja uudesta vuodesta niin uusilla kujeilla tietysti tähän vuoteen. Tämä peli on nyt hiukan erilainen, nyt on perhepeli, että täällä on yleisöluistelua ja fanitapaamista ja käytävillä on paljon muuta aktiviteettiin. Miten se pelaajiin vaikuttaa, että valmistautuminen on nyt hiukan erilainen tähän otteluun? No ei kai se mitään sen kummallisempia vaikuta, että sehän on ihan hieno juttu, että he on kuitenkin, kenen takia tätä hommaa tehdään, että mukava saada tänne vähän enempi perheitäkin mukaan ja pikkulapsia, ja sieltähän ne kuitenkin sitten taas tulevat fanit kasvaa pikkupoista ja tytöistä. Mites nyt TPS, tämän päivän vastustaja, onks nyt saatu hiukan jotain uutta henkeä tähän Kasitiel eteläsuuntaankin? Poriin on lämpimät suhteet ja siinä on hyviä paikallispelejä, mutta Tepsin kanssakin ollaan nyt saatu hyvin vääntöä jo aikaiseksi. Joo, on saatu ja se on. Meillä on ollut paljon pelejä jo tänä vuonna tai viime vuonna tällä kaudella heitä vastaan ja pieniä pareja syntynyt sitä kautta. Ja tietysti siellä on vanhoja viime kauden pelaajia paljon, niin siellä on tuttuja pelaajia, kenen kanssa on mukava vääntää. Mites toi Tepsin pelitapa, sopiiko se Lukolle vai onko se kovinkin haastava? No meillä on ollut tasaisia vääntöjä tossa, tasapelejä ja maalinpelejä vähän suuntaan ja toiseen. Ja heillä on niin kuin kovaa kärkiosaamista hyökkäyspäässä, taitavaa hyökkäyspeliä, että semmoinen heidän. Erik Perrin valitettavasti nyt puuttuu tänään TPS:n kokoonpanosta. Vaikuttaako se jotenkin Lukon pelaamiseen, onko se huomioitu teidän kopissa? No Erik puuttuu tosiaan toiselta puolelta, mutta ei me voida oikeastaan siihen nyt niin kauheasti kiinnittää, että heiltä puuttuu joku pelaaja, niin kiinnittää huomioon, että meillä on ihan tarpeeksi haasteita tässä omassakin hommassa. Mihin ottelu tänään ratkeaa, millä 3 pistettä otetaan? No me tehdään tänään 5-5 vastaan 2-3 maalia, niin se ratkeaa siihen. Selvä, kiitoksia ja tsemppiä peliin. Kiitos.